oikeastaan se oli sillä tavalla, että isä oli talonmiehenä vanhassa Livetin sairaalassa. Ja hän ei voinut sitten olla, hän piti kesäloman ja hän ei voinut asua siellä, koska hän oli ainoa tekninen henkilökunta siihen kuuluva. Ja me jouduttiin aina sitten niin kuin siirtymään kesälomaksi, isän kesäloma-ajaksi pois. Ja hänellä oli pitkä kesäloma, koska hän teki läpi vuoden muuten joka päivä 7 päivänä viikossa töitä, niin sitten se korvattiin sellaisella pitkällä lomalla sitten. Ja sitten mun täti oli näimässä yhden luotsin kanssa täällä Tankkarissa, niin ne järjesti sitten meillä aina tämmöinen vuokrakämppä, mihin päästiin sitten vuokralle tänne. Ja tosiaan niin mä olin ensimmäisen kerran, mä olin 3 kuukauden ikäisenä, kun mut tuotiin juhannuksena tänne. Viettämään juhannusta, vaikka mä en kovin paljon siitä ajasta muista. Eikä koko nuoruuteni, koska me oltiin 7 vuotta suurin piirtein, 8 vuotta täällä joka kesä. Minkä ikäinen? Minkä vuosi? Mä oon syntynyt vuonna 1945. Ja siitä 7 vuotta oltiin joka isän kesäloma-ajan täällä. Ja mä oikeastaan, täällä oli silloin enempi näitä laasmolaisia ja höijäläisiä poikia silloin. Että mulla oli, kielikin muuttui mulla kesäajaksi. Mä puhun aika semmoista leveätä laasmo- ja öijämurretta aina sitten kun tultiin pois täältä. Ja taas muuten kaupungissa taas piti vaihtaa sitten tämmöisen hienompaa arkikielen. Sitten tuli pieni tauko. En oikeastaan ollut täällä muuta kuin sitten kun rupesin purjehtimaan, niin mä olin sitten Kankkosen, Eekin ja Bettyn kanssa, niillä oli huvila täällä silloin, tai mökki. Ja niiden kanssa mä olin sitten, käytiin täällä muutaman kerran. Ja sitten kun ruvettiin sitten Meripelastusseuran kanssa, silloin mä hankin ne ajopaperit ja tarvittavat oikeudet, joita ne ajaa ihmisiä, niin silloin ruvettiin kulkemaan vähän enemminkin täällä. Ja oikeastaan se, että Outokummalla ollessani töissä piirustuskonttorissa, niin sillä oli semmoinen Hagström-niminen mies, joka oli kovin kiinnostunut meripelastusasioista, ja hän sai sitten narrattua meitä sitten mukaan siihen, käytiin näitä määrättyjä kursseja ja sitten tentattiin, että saatiin sitten nämä viralliset ajo-oikeudet kuntoon. Ja koska me Meripelastusseuran vene Seiskari nimeltään oli ensimmäinen, joka oli katsastettu henkilökuljetusta varten. Ja meillä piti olla ne paperit kunnossa sille, jos sitä ajoi silloin, niin sitä kautta mä sain ne oikeudet. Ja sitten silloin Rautiainen kysyi mut töihin, hän tiesi silloin jo, että minulla on tarvittavat oikeudet tämmöiseen tehtävään. Mutta sitten yhtenä juhannuksena sitten oltiin Tuula ja Alf Müllerin kanssa viettämässä juhannusta täällä saaristossa. Vaimon kanssa me nukuttiin teltassa ja Tuula ja Alfi nukkui omassa veneessä. Ja kierrettiin täällä saaristossa ja sitten tultiin Tankkari tänne viettämään iltaa ja muun muassa käytiin sitten tulla Uudessa luotsiasemalla katsomassa ja käytiin pelastamassa yhden veneen, joka oli hukkumaisillaan siinä. Ja meitä sitten kutsuttiin illalla tanssiaisiin, koska se oli ensimmäinen vuosi, kun tämä uusi luotsiasema oli käytössä. Siinä sitten vähän tultiin sisälle, niin oli kylmä vastaus, että kengät pois jalasta, täällä on kaikki uutta. Katsottiin vähän aikaa Alfin kanssa toisiamme, niin huomattiin, että ilmeisesti me ei ollut kovin kauan täällä. Mentiin sitten ulos sitten ja jatkettiin veneilyä, sitten mentiin tuonne Kalsjäriin ja nukuttiin siellä seuraavan yön. Ja sitten tultiin tänne seuraavana aamuna, sitten kierrettiin tämä saaren, täällä katsottiin ja löydettiin tässä rannalla, sitten löydettiin, Alfi näki tämmöisen vanhan mökin,
nojasi vähän toiseen suuntaan ja ei ollut paljon katostakaan jäljellä. Ja Alfi sanoi, että siinä sulla on mökki itsellesi. Mä sanoin, no ei tuu oikein, ei näytä oikein mun mökiltä, että saa nähdä, ei kiinnosta. Kuitenkin mentiin sitten maihin ja seuraavana päivänä niin vaimo sanoi, että soita nyt ja tarkista ainakin, että kenen tuo mökki oli, että onko se niinku, saako se olla siellä ja voiko sille tehdä jotakin ja se olisi kyllä hieno paikka. Otin asiasta selvää ja se oli tämä Källströmin, kenkä Källströmin ja kumi Källströmin omistuksessa siihen aikaan. Ja Turup sanoi heti, että joo, että kyllä se on myytävänä, että se maksaa hänelle kyllä aika paljon, jos hän joutuu purkamaan ja kuljettamaan pois. Että sovittiin hinnasta ja ostin sen sille istuimelta ostin ja ruvettiin sitten saman tien vähän kuskaamaan tavaraa tänne ja kunnostamaan sitä. Ja pikkuhiljaa me saatiin se asumiskuntoon. Ja seuraavana vuonna juhannuksena me pidettiin ensimmäiset tanssiaiset tässä lattialla. Ja oli Brännbacka ja Kankkoset ja Kytälä. Se oli iso porukka. Ja Mylleri ja Alffi oli Haatarin kanssa täällä soittamassa ja säestämässä meidän tanssiaisia. Mutta sitten tuli tämä korkea vesi sitten, joka meinasi pilata koko homman. Mutta saatiin se sitten nostettua tämä mökki ja uudet villat lattia ja uusi lattia. Ja nyt se näyttää tämmöiseltä ja me ollaan hirveän tyytyväisiä tässä vaiheessa. Vaikka se on pieni ja haadas. Ja 50 vuotta oltu tässä. 50 vuotta ollaan oltu. Tämä oli vuonna 1975. Joo. No niin.